Aika mennä mettään. Onpa tänään kaunis päivä. On kyllä hienot maisemat. Mä lähden tonne lenkille. Komenu! Spuge! Senkin roisto! Mitä mä oon muka tehnyt? Murtaudut mun kotiin! Mä soitan 112! Hätäkeskuksesta päivää. Okei, moi. Mitä asiaa? Joo, tämmönen spuge on murtautunut meidän taloon. Selvä, me tulemme paikalle. Tuu tänne. Tule tänne, senkin roisto! Valtti, voi jumalauta. Poliisi perässä. Siellä se Valtti menee. Ei vittu. Sori Spuge, mun ei pitänyt soittaa poliiseja. Ei se mitään. Lähetään teille noita Valttia pakoon. Me vielä kostamme tämän, senkin roisto ja petturi. Osa 2, Maltin ja Valtin kosto, tulee pian.